Tervetuloa Tietoturva tietoiskuun. Tämä on Etelä-Pohjanmaan liiton EAKR Euroopan alueen aluekehitysrahaston sponsoroima tietoisku liittyy Matkalla diginatiiviksi -hankkeeseen. Matkalla diginatiiviksi onkin mielenkiintoinen otsikko sinänsä, että matkalla, jos ajatellaan natiivi on syntyperäinen, niin voidaanko me olla matkalla diginatiiviksi, kun meistä ei kukaan paikalla-alueesta ole syntynyt vielä silloin ihan täysin digiaikana, mutta ehkä se tarkoittaakin sellaista, että vähän niin kuin yhteiskunta on matkalla sinne diginatiiviksi, niin me ollaan tässä virrassa mukana ja tämä hanke edistää sitä. Internetti on korvaamaton ja monella tapaa peruuttamaton asia. Vähän niin kuin sähkön tulo aikoinaan, niin internettiä ei voi eikä halutakaan peruuttaa, mutta silloin tällöin saa lukea isompia ja pienempiä uutisia ja nähdä televisiosta, että sieltä on tullut sieltä netistä jotain muutakin kuin toivottua tavaraa käyttäjän tietokoneelle. Joskus saattaa olla niin, että sieltä kalastellaan pankkitunnuksia, kalastellaan henkilötietoja. Joskus on jollain läppäri lukittu, matkapuhelin lukittu ja halutaan bitcoineissa esimerkiksi maksua, jotta se vapautetaan taas käyttöön. Tänä syksynä tapahtuu toisella puolella Suomea, että mä muista, se ei ole mikään salaisuus, koska se on ollut ihan uutisissakin, niin toisella puolella Suomen ammattikorkeakoulussa oli jonkun tämmöisen testitunnuksen kautta päässyt sisään tunkeutuja ja päässyt sinne järjestelmiin ja kryptannut, eli salannut sen koko ammattikorkeakoulun sen järjestelmän, niin se maksoi silloin koululle noin 100 000 euroa ja sitten päästään taas palaamaan normaaliin toimintaan, kun otetaan varmuuskopioita ja siinä menee tietysti usein joku kuukauden tai parinkin kuukauden tallennukset hukkaan, mutta elämä kuitenkin jatkuu. Monessa pk-yrityksessä ja miksei yksityishenkilökin saattaa ajatella, että no minulla ei ole mitään sellaista, että mikä olisi salaista ja kyllä niitä minun Word-dokumentteja saa lukea ja siitä ei maailma kaadu, vaikka joku näkisi niitä, mutta se on aika ikävää, jos joku pääsee varastamaan yrityksen tai jonkun yrityksen työntekijän identiteetin ja esiintymään sitten siinä roolissa muulle internetyhteisölle, koska sitten ei tiedetä, että mihin hän sitä hyödyntää ja mitä hän tekee. Hän voi avata sitä kautta sitten, koska hän on vähän niin kuin luotettu, kun hän on monenkin tuttu. Saati sitten, jos on henkilötunnuksia ja muita salasanan käytössä, niin seuraavaksi saattaa olla monelle muulle kuin tälle henkilölle, jonka läppärin tai puhelimen kautta on päästy sinne sitten ottamaan se feikki profiili käyttöön, niin arvaamattomat. Onneksi meillä on suojausjärjestelmiä, siihen on softia ja on asiantuntijoita. Nämä, jotka sinne murtautuu, niin heidän on joskus kutsuttu hakkereiksi. Jotkut kutsuu heitä krakkereiksi, erotuksena tämmöistä hakkereista, jotka tekee sitä niin kuin ammattitaitoisesti, mutta vaan hyvin tarkoituksiin. Ja sitten kun halutaan korostaa erityisesti, että nyt ei olla pahalla asialla, mutta on kuitenkin kyseessä ammattitaitoinen kaveri, niin voidaan korostaa vaikka sanoa, että hyvishakkeri. Ja meillä on tänään hyvishakkeri Jarkko Laine kertomassa vähän, että mitä vaaroja on olemassa ja miten niihin voi varustautua ja ennen kaikkea, että ei tarvitse pelätä koko ajan, kun on siellä tietokoneen ääressä tai puhelimen ääressä, mutta joitain asioita, mitkä huomioon ottamalla elämä on pikkasen turvallisempaa meille käyttäjille kuin sitten käyttäjien yhteisölle ja lähipiirille. Oikein hyvää tietoturvatuokiota teille osallistujat, ja tilaisuus kestää, varsinainen puheosuus kestää noin tunnin verran, sen jälkeen tehdään kysymyksiä sitten Jarkko. Jarkko, ole hyvä. Hyvää päivää Seinäjoki, ja tai niin kuin täällä meillä Savossa päin sanotaan päiveen. Päivä. Siinähän tulikin oikein mainiosti jo melkein suuri osa meikäläisen esityksestä, niin oli pitäisikö mennä suoraan kysymyksiin sitten. No ei vainiskaan. Siirrytään ihmettelemään vähän, että mitä se mahtaa
tuolta hakkerin näkökulmasta tuo maailma näyttää ja oikeastaan, että mitä teidän pitäisi niin kuin asian puolesta niin kuin tietää. Ehkä pikkusen haluan vielä mennä tuohon hakkerisanan etymologiaan, eli siis kyseessähän on vaan niin kuin ympäröivästä maailmasta kiinnostunut henkilö, joka nyt on ehkä mediassa saanut tämmöisen huono klangin tälle. Käytetään aina näistä rikollista termiä tätä. Hakkerit teki sitä pahaa ja sitten tuota pahaa, mutta siis ja nyt on jouduttu sitten käyttämään tämmöisiä termiä kuin hyvishakkeri, että se olisi vähän sama kuin sanottaisiin, että hyvispalomies tai hyvispoliisi. Ei ehkä välttämättä ainakaan vielä toistaiseksi toivottavasti tarvita tämmöiseen mennä, mutta tämä se tavallaan se tilanne tällä hetkellä nyt niin kuin tällä tietotekniikan ja tietoturvamaailman puolella on. Mutta ei siitä sen enempää. Mennään päivän agendaan syvemmälle eli nimenomaan eletään tämmöisessä hyvin hyperverkottuneessa maailmassa, jossa kaikki oikeastaan liittyy kaikkiin. Hyvin tuossa alustuksessa oli puhetta siitä, että niin kuin, vaikka itsellä ei olisi mitään salattavaa, niin siellä voi kuitenkin löytyä sitä esimerkiksi ystäväpiiristä tai yhteistyökumppanista semmoisia henkilöitä, jotka taas mielellään kyllä haluaisivat salata sitä omaa toimintaansa tai vähintään pitää ainakin oman pankkitilinsä ja muun tämmöisen niin kuin, ei julkisena niin sanotusti. Muutama virke, että kuka täällä teille nyt tänään puhuu, eli Laine Jarkko on täällä teille puhumassa ja olen niin sanotusti vähän kiinnostunut kaikenlaista tekniikasta tänä päivänä ja hyvin innokkaasti olen tällä hetkellä tutkinut tekoälyä ja se on kehittynyt valtavasti tässä ja tässä on myöskin se nurja puoli, minkä takia sen tähän otin mukaan, koska me tullaan todennäköisesti tässä lähiaikoina myöskin sitten törmäämään siihen, että no tekoäly tekee meille näitä erilaisia huijauskirjeitä ja muita huijausmateriaalia, ihan jopa pystytään niin kuin, liikkuvaa kuvaa todennäköisesti tässä hyvin piakkoin tekemään niin aidon näköistä, että sitä on tosi vaikea tunnistaa. Tässä esityksessä myös on jonkun verran AI:lla tehtyjä kuvia teidän ihmeteltäväksi. Osa nyt on ihan selvästi geneeristä grafiikkaa, mutta lähdetään siitä, että mistä aloitetaan tietoturva. Ei siis tietoturva, vaan nimenomaan nyt lähdetään vähän nurinkurisesti perehtymään aihealueeseen, että mitä asioita jos tehdään väärin, niin varmasti mennään ainakin metsikön suuntaan. Tässä vaiheessa olisi tehnyt mieli kysyä yleisöltä, että kuinka monella on esimerkiksi käytössä tällä hetkellä monivaiheinen tunnistautuminen. Ja toki nyt en teidän käsiä näe, mutta toivottavasti siellä muutama käsi nousisi tässä vaiheessa pystyyn. Täällä kun nousee yllättävänkin moni, sanoisin näin, niin kuin, että 60% osallistujista. Hyvä. 40% vielä porukasta vielä tämän viikon loppuun mennessä yrittää ottaa se monivaiheisen tunnistautumisen käyttöön. Käydään tuossa vielä läpi, että mitä se oikeasti on. Mutta se on tällä hetkellä meidän henkilökohtaisista ja yritysten suojauksista yksi tärkeimpiä juttuja, mikä on hyvä ottaa huomioon. Seuraavasta laitteiden fyysinen suojaus, mikä siis tarkoittaa ihan, että missä ne laitteet, niin kuin, kenen hallussa ne on, varsinkin silloin, kun niitä ei pidetä hallussa, mutta tähänkin mennään vielä vähän tarkemmin kohta sisälle. Ja sitten ennen kaikkea kalasteluyritykset, jotka tällä hetkellä on varmaan yli 90% kaikista hyökkäyksistä, niin sisältää jonkinlaisen kontaktin, joko sähköpostin, muiden sähköisten välineiden, kuten vaikka tekstiviestin välityksellä tai jonkun pelin välityksellä, jossa joku chattitoiminto, niin erilaisia tämmöisiä kalasteluyrityksiä tulee tällä hetkellä ihan joka tuutista. Mutta joo, mitä se on se monivaiheinen tunnistautuminen? Monivaiheinen tunnistautuminen on monelle itse asiassa jo hyvinkin tuttu, jotka käyttää esimerkkinä nettipankkia, niin niissä tänä päivänä alkaa olla melkein jo poikkeuksetta käytössä tämmöinen niin pakotettuna monivaiheinen tunnistautuminen. Eli esimerkiksi Nordealla on semmoinen ID-tunnisteväline, jossa pitää erilainen semmoinen oma numerosarja laittaa sinne siinä vaiheessa, kun olet kirjautumassa sinne pankkitilille. Ja mitä tämä niin kuin tarkoittaa käytännössä, niin se on semmoinen ylimääräinen suojautumismekanismi siinä välillä. Me perinteisesti on turvauduttu vain pelkästään käyttäjätunnukseen ja salasanaan. Niin tämmöinen monivaiheinen tunnistautuminen tavallaan luo niiden päälle vielä semmoinen ekstra kerroksen. Et siinä vaiheessa, kun on syötetty se käyttäjätunnus ja salasana, niin se järjestelmä pyytää vielä sitä varmentamaan joko tekstiviestin, sähköpostin tai sitten tämmöisen erillisen ohjelman kautta. Ja tämä on tällä hetkellä nyt varmaan se asia, mikä niin kuin pitäisi saada kaikkien kuntoon, koska noiden salasanojen bruteforsettaminen, eli niin kuin
arvaaminen tietokoneella tehdyllä algoritmilla, joka siis vaan arvailee peräjälkeen erilaisia niin kuin kombinaatioita sanalla, niin niiden laskentateho nousee koko ajan. Ja voi melkein sanoa, että tämänkin esityksen aikana niin taas ollaan menty sillä puolella eteenpäin. Tämä on varmasti semmoinen, mihinkä kannattaa yrittää nyt ne lopun 40% niin saada asia kuntoon. Tässä on esimerkkinä Googlen tämmöisiä ensimmäisiä monivaiheisia tunnistautumisia, missä tosiaan niin annetaan puhelinnumero ja sitten sen puhelinnumeron tulee tekstiviesti, missä on semmoinen lyhyt koodi, joka sitten asennetaan tuonne kyseiseen kirjautumissivulle. Noista tekstiviestikirjautumisista, niin niistäkin vähän haluaisin tässä vaiheessa varoittaa, niitä on maailmalta nyt löytynyt tavallaan, että niitä, sitä pystytään niin kuin huijaamaan, että pystytään tekemään semmoinen SIM-kortin kopiointi, jolloin se tekstiviesti meneekin itse asiassa se hyökkäjän puhelimeen, joten tämä tekstiviestin käyttäminen ei tänä päivänä enää ole ihan hirveän niin kuin suojattua eikä suositeltavaa, että jos vaan mahdollista käyttää niin kuin esimerkkinä jonkinlaista sovellusta siinä, mitä nyt löytyy Microsoftilta ja Googlelta ja Applelta ja monennäköisiltä toimijoilta, niin ehdottomasti semmoinen käyttöön se on tällä hetkellä niin kuin se paras, mitä käyttäjällä voi olla. Toki tästäkin ollaan nyt onneksi menossa vielä eteenpäin ja parempaan suuntaan, mutta se on tämän hetken tilanne. Salasanoista tämä seuraava steppi sitten meillä tosiaan on tämmöinen niin sanottu kirjautumisavain, eli passkeys on tämä termi, mitä tästä käytetään. Tämä on nyt sitten se seuraava aalloharja, mikä tässä näiden monivaiheisten tunnistautumisen niin kuin lisäksi kautta päälle on tulossa, eli kyseessä on tuommoinen tai sivulle, josta kirjaudutaan, niin sinne ei välttämättä enää anneta käyttäjätunnusta ja salasanaa, vaan yksinkertaisesti käytetään suoraan sitä sovellusta. Ja siellä on joku tämmöinen QR-koodi, minkä kautta sitten se tunnistautuminen hoidetaan. Ja sitten siinä sovelluksessa voi olla erilaisia biometrisiä tunnisteita siinä sun puhelimessa tai tabletissa tai millä ikinä se tavallaan se tunnistautuminen hoidetaankaan. Ja se sitten luo sille taas lisää turvaa. Toivomushan olisi, että me jossain vaiheessa päästään kokonaista salasanaa ja muista hässäköistä kokonaan eroon, koska nämä nyt on se kaikkein niin kuin pahin aukko meillä tällä hetkellä näissä kaikissa tietoturva-asioissa, jos ei oteta huomioon erilaisia tämmöisiä haavoittuvuuksia tietojärjestelmissä, mutta ne on niin vaikeasti niin kuin yleensä hyödynnettävissä, että sen takia niin kuin nämä salasanat on se yleisin, mitä nuo rikolliset pyrkii saamaan haltuunsa. Sitten salasana on voinut joutua väärin käsiin. Tämmöisiähän löytyy erilaisia nettisivuja, mistä pystyy tänä päivänä tarkistamaan, että onko esimerkiksi oma käyttäjätunnus joutunut mahdollisesti väärin käsiin. Ja esimerkkinä tuossa sen verran nyt tuotemainontaa teen, että F-Securen siinä heidän salasanahallintasovelluksessa on semmoinen ominaisuus, joka tarkistaa, että onko esimerkiksi siihen syötetty sähköpostiosoite, niin mahdollisesti vuotanut jossain. Mutta siihen on kyllä ihan ilmainen nettisivukin olemassa ja se on semmoinen kuin Have I Been Pwned. Mutta toki tässäkin vähän tarkkana, että internetissä voi olla myös sellaisia nettisivuja, jotka ei välttämättä aina sitten ole ihan sitä, mitä ne väittää olemassa. Mutta tosiaan, tämä pitäisi jokaiselle olla ihan tuttua huttua, jokaisen palvelun oma salasana. Pahinta, mitä voi oikeasti olla, että on saman tyylinen. Sanotaan, että siinä se salasana voi olla vaikka niin kuin eri tavalla kirjoitettuna tai väärinpäin kirjoitettuna niin kuin sama, mutta sitten sillä samalla päästään vaikka teidän yrityksen järjestelmiä, ja se on kyllä tänä päivänä semmoinen, mistä pitäisi kyllä niin kuin yrittää päästä mahdollisimman nopeasti pois. Et ihan joka ikisen palvelun tällä hetkellä oma salasana niin pitkään, kun me joudutaan näitä salasanoja käyttämään. Siinä vaiheessa, kun joku tuommoinen sivusto tai palvelu korkataan, missä se teidän salasana on, niin sen jälkeen se on tuolla melkein voi sanoa, että saman tien rikollisten käytössä, ja siellä joku alkaa pikkuhiljaa sitä hyödyntämään, saattaa pahimmassa tapauksessa samalla viikolla olla kokeilemassa sitä salasanaa teidän omaa järjestelmää, jos se pystyy siitä niin kuin vaikka sähköpostista päättelemään, että minkä yrityksen käyttäjä kyseessä on ollut. Ja tässä vielä tämä salasanojen hallintasovellus, mitä jo aikaisemmin vähän markkinoinkin tuossa. Ja näitä on markkinoilla ilmaisia ja ne yleensä toki ei ole ihan niitä parhaimpia, että maksullisilla versioilla niin yleensä saa sitä omaa turvallisuutta parannettua suhteellisen pienellä rahalla. Sitten voi tietysti aina kysyä, että mitä sitten, jos tuo salasana hallintasovellus joutuu rikollisten käsiin. No sitten ollaan taas vähän ikävässä tilanteessa, mutta pyritään ainakin, että tämmöiseen tilanteeseen ei jouduttaisi. Sitten ne joudutaan kaikista niistä palveluista ne salasanat kyllä sitten vaihtamaan ja toivotaan, että niitä ei kukaan pysty käyttämään hyväksi.
sitten seuraavana, mitä meillä täällä yritysmaailmassa tänä päivänä tulee ihan valtavia määriä, niin on näitä erilaisia kalasteluviestejä. Tätä vähän tuossa alussa kanssa sivuttiin, mutta tämä on se, mikä on tänä päivänä niin kuin kaikkien suurimpien yrityksien yleensä se ongelmakohta. Eli joku pystyy räätälöimään niin aidon näköisen viestin, että se yrityksen ja joku henkilökunnasta oleva henkilö toteaa, että tämä on todennäköisesti aito viesti ja painaa sinne olevaa linkkiä tai lataa sinne olevan liitetiedoston. Tämä sama ongelma on meillä ollut 90-luvulta asti ja tämä ei edelleenkään poistu mihinkään. Tämä on ehdottomasti tehokkaa ja tosissaan yli 90% kaikista hyökkäyksistä tapahtuu nimenomaan tätä kautta. Tämä ehkä jopa saattaa joistakin tuntua vähän turhauttavalle, että eikö tästä voitaisiin lopettaa puhumasta, mutta ei voida. Tämä on yksinkertaisesti tällä hetkellä se suurin, millä niin kuin kaikki, mitä mediasta luetaan näitä erilaisia hyökkäyksiä, niin suuri osa niistä on nimenomaan niin kuin tästä kiinni. Ja niin pitkään kuin näitä tehdään, niin pitkään näistä pitää puhua. Sitten kun näitä ei enää tule yhtään kappaletta, niin sitten voidaan lopettaa näistä puhuminen. Mutta erilaisia tämmöisiä verkko-kautta tietojenkalasteluhuijausjuttuja, niin yksi tämmöinen ehkä suomalaisille tuntemattomampi on tämä toimitusjohtajahuijaus. Ja siitä on tuossa kalvokin vielä tulossa ja on erilaisia verkkosivuhuijauksia. Nämä monesti saattaa olla, että nämä liittyy myös toisiinsa hyvin voimakkaasti. Eli sisältää hyvin tarkasti räätälöidyn sähköpostin, joka ohjaa tietylle verkkosivulle, josta sitten sen jälkeen päästään esimerkiksi kuuntelemaan yrityksen sähköpostiliikennettä, kun on saatu niitä tunnuksia sieltä kerättyä ja tavallaan, että nämä hyvin voimakkaasti niin kuin monesti voi liittyä toisiinsa. Sen takia näitä tässä nyt sitten teille tarjolle hyvin tämmöisenä tiivinä pakettina. Deittihuijauksia ja erilaisia tilausansahuijauksia myöskin, ja näistä kaikista on vielä tuosta esimerkit tulossa vielä tähän perään, että ei hätä, puhe ei lopu tähän. Jarkko. Kiitoksia tähän mennessä tästä orientaatiosta. Semmoinen tekninen kysymys oli se, että kun meillä näyttää täällä päässä olevan tässä Teams-ruudulla tämmöinen palkki just tässä, kun sulla on kasvot täällä alareunassa, niin onko mahdollista siirtää sun kasvoja toiseen reunaan? Tai? On, ja voi siis siirtää ihan kyllä, voi laittaa kyllä pois koko kasvotkin. Ei missään tapauksessa, mutta jos on toiseen reunaan siirtää. Ehdottomasti. Kiva. Joo. Upeeta. Hyvä. Ei muuta kuin menoksi. Voidaan myös laittaa tänne tämmönen se oli vähän niin kuin noin. Hyvä. Joo. Ja minä palautan sen vielä tuohon suhteellisen niin kuin olevina asiallisen näköisen, että jos savolaista voi asiallista kuvaa saada pihalle, niin joo. Tässä on vaan ikävä, pitää ehkä pikkusen siirtää minun vielä kuitenkin tuonne alaspäin, koska tuossa vähän tulee ehkä tekstiä päälle, mutta mennään toimitusjohtajan huijaukseen. Eli tässähän kyseessä on siis tämmöinen hyvin maailmalla perinteinen, mutta ehkä Suomessa ei ihan niinkään perinteinen huijaustapa. Eli pyritään esiintymään sen yrityksen johtohenkilönä. Tähän yleensä toimii siis vain isommissa organisaatiossa, mutta miksi ei, jos on vaikka erillinen palkanlaskenta kautta laskujen maksu ulkoistettu, niin toimii ihan suomalaisessakin yrityksessä. Ja eli pyritään saamaan joko sen ylimmän johdon sähköpostiosoitteet haltuun, tai sitten räätälöidään hyvin samannäköinen sähköpostiosoite, jossa sitten lähetetään sinne laskujen maksajalle viesti, että hei, nyt mulla olisi tässä tämmöinen lasku, mikä pitäisi saada niin kuin välittömästi maksuun. Että täällä on tosi kiire ja että nyt on niin kuin ihan tukala tämä tilanne oikeastaan, että joudutaan jopa vähän liriin tämän asian kanssa, että pystytkö hoitamaan tämän tosi nopeasti. Ja tämä on tavallaan se niin kuin mekaniikka näissä, ja sitten monesti se henkilö, joka on siellä laskujen maksajana, niin toteaa vaan, että hyvin oikein näköinen viesti on, ja tässä on vähän kiirekin, niin ei oikein kerkiä selvittämään kättässä sitten varmaan, että laitetaan nyt vaan äkkiä maksuun tuosta. Ja tämä on semmoinen asia, mitä pitäisi kanssa saada koulutettua meillä ennen kuin nämä alkaa yleistymään enemmän. Veikkaan, että tämä tulee yleistymään nimittäin. Niin se henkilökunnan koulutus ja niitä, jotka maksaa niitä laskuja, että niin kiire ei ole ikinä,
että jos siinä viestissä mikä tahansa herättää yhtään niin kuin herätyskelloja, niin välittömästi siihen laskun lähettäjään, kuka se on laittanut, että hei, nyt oli tämmöinen, että laitoitko oikeasti mulle äsken tämmöisen viestin? Ja jotakin muuta kanavaa pitkin kuin sitä sähköpostia, koska se sähköposti voi olla sen rikollisen hallussa, niin esimerkiksi ottaa puhelimella, että moi, tai WhatsApp-viestiä tai tekstiviestiä tai mitä ikinä teillä onkaan käytössä siinä. Sehän voi olla Facebook-viestikin tai mitä tahansa. Mutta joku semmoinen, että hei, nyt vähän tuli erikoisesti tämä viesti, että onhan tämä sun lähettämä. Ja monesti ajatellaan, että no se varmaan pahoittaa mielensä, kun menee sitä häirittämään, mutta se, että jos siellä on vaikka, sanotaanko, että yhdessä tämmössä isossa amerikkalaisessa yhtiössä, niin se oli yli 100 miljoonan lasku, mikä sieltä lähti ilman tämmöistä kyselyä, koska tai sieltä ensin tuli toimitusjohtajalta viesti, että hei, tässä on nyt lasku, ja tämä on 100 miljoonaa, ja tämä on menossa nyt tonne. Ja heti sen perään tuli sitten huijaajan viesti sitä samasta osoitteesta, missä oli vaan muutettu siihen tietoja, ja siihen laittoi, että hei, ethän laittanut sitä äskeistä laskua maksuun, että siinä oli väärä tilitieto, tässä on se oikea tilitieto. Ja sehän lähtikin sitten jonnekin tuonne Malesiaan se 100 miljoonaa siitä, ja sitä ei sitten koskaan sieltä saada enää takaisin. Että näin. Eli tarkkana pitäisi olla sen lisäksi, että kaikki eturivin taistelijat yrityksessä, onpa ne sitten asiakaspalveluita tai mitä tahansa, niin myöskin ne henkilöt, jotka tekevät sitä taustatyötä, niin niiden pitäisi olla myös karppina ja hyvin koulutettuja. Ja sittenhän ne voi olla ihan puhtaasti niin kuin kokonaan väärennettyjä ja laitettua, että täällä on vaikka toimitusjohtaja at joku Yle TV. Sitten erilaisia näitä huijausviestejä, mitä meille tänä päivänä tulee. Tässä on muun muassa niin kuin WhatsApp ja esitti tämmöinen henkilö, joka olisi halunnut minun kovasti play-nappia painavan, mutta vaan tuo lähetysosoite pikkusen herätti kysymyksiä, että minkä takia WhatsApp käyttäisi tuommoista osoitetta kuin Hanlonggong IP23239 ja niin päin pois. Eli näissä yleensä on semmoisia asioita, mistä niin kuin tavallaan tosi nopeasti pystyt päättelemään, että no tässä ei ainakaan ole kyllä minkäännäköistä oikeellisuutta takana, että tämä on varmasti näitä huijausviestejä. Ja se, että niin kuin WhatsAppista tulisi tuommoista viestiä ylipäätään, että incoming voicemaili, niin ei ole ainakaan tähän mennessä niin kuin näkynyt tuommoisia. Mutta ihan hauskasti keksitty kyllä, pakko nostaa hattua kyllä tuon huijauksen tekijöille, että tuohon varmasti aika moni painaa tuota nappia yhtään sen enempää ajattelematta. Ja siellähän todennäköisesti sitten joko latautuu tämmöinen kuunteluohjelma siihen laitteelle, millä sitä lähdet avaamaan, tai sitten mahdollisesti jopa ihan siis semmoinen kiristyshaittaohjelma, mikä niin kuin salaa sen koko laitteen ja estää sen käyttämisen. Et sen takia näiden kanssa pitää olla tosi tarkkana, ja sen takia näistä myöskin jankutetaan aika paljon. Tässä oli toinen erikoinen viesti, jossa oli niin kuin tämän Microsoftin alusta mukaan, niin lähettäjänä oli Valentina, mutta sitten se lähettäjän osoite oli kuitenkin tämmöinen James Poski ja allekirjoittanut David Johnson. Eli en tiedä, miten humalassa ne on näitä kirjoittanut siellä, mutta ei ainakaan tässä kohtaa niin ei voi antaa kyllä hirveästi propseja, vaikka muuten oli kyllä tosi hyvä. Itse tykkään kaikista tämmöistä niin kuin nörttitavarasta, ja tuo oli tuommoinen Quick Squad-niminen organisaatio olevina, ja heti oli sille, että vitsit, että nyt on jotakin hienoa kamaa mitä voisi mahdollisesti hankkia, mutta kyllähän tämä pikkusen vähän kysymyksiä sitten herätti, että mitähän ihmettä. No sitten näiden sähköpostia ja tämmöistä lisäksi, niin sittenhän meidän riesana on myöskin nämä erilaiset feikkiprofiilit. Ja tässä on ehkä yksi huonoimpia esimerkkejä, mitä on tullut vastaan. Oikein tuommoinen herttasen ja niin sanotusti kypsynen rouvan kuva laitettu tuohon, joka pyysi kaveriksi Facebookissa, mutta sitten erikoisesti oli tuossa taustakuvana tuommoinen nuorempi herrasmies, ja tuo etunimikin pienen googlailun jälkeen niin on ilmeisesti useimmissa maissa miehen nimi. Toki eihän tämäkään vielä mitään kerro, mutta vähän meni sitten eteenpäin asiassa, niin oli erikoisia tykkäyksiä tällä rouvalla. Toki hän voi juoksua harrastaa, mutta kuunnella erilaista afrikkalaista räppiä, mutta kuitenkin jätin tämän kyseisen henkilön kaveripyyntöön vastaamatta. On toki kyllä, mulla on sitten semmoinen itselläkin feikkiprofiili tuolla, millä minä koitan näitä aina yleensä ottaa vastaan ja pyrin niin kuin kontaktoimaan näitä henkilöitä, mutta siihen, niihin yleensä niin ei tule vaan hirmu paljon näitä kaveripyyntöjä, mikä on sinällään vähän harmillista. Mutta tämmöisiä erilaisia yhteydenottoja, niin näitä tulee kyllä ihan joka ikistä kanavasta.
Sitten päästään vielä tästä se astetta vielä siihen synkempään ja ikävämpään puoleen on nämä deittihuijaukset. Europol on ohjeistanut tai antaa tämmöisiä ohjeita deittihuijauksien tunnusmerkeille muun muassa. Et yleensä erinäköisistä kanavista tulee tämmöisiä, että hei, että sinäpäs olet kiva oloinen tyyppi, että voitaisiin vähän chattailla. Ja Tinder oli muun muassa yksi semmoisia parhaimpia alustoja. Itse lopetin sen käyttämisen ihan puhtaasti sen takia, kun alkoi vähän ärsyttää bottien ja rikollisten kanssa pelkästään juttelu. Ja mutta nämä on myös yksi semmoinen, millä sitten yksittäisiä ihmisiä saadaan huijattua ikävän paljon. Tässä muun muassa niin joku esiintynyt tämän vuoden puolella oli tämmöinen juttu alkuvuodesta, että Anssi Kelano. Ja sitten vielä niitä viestejä oli vielä paljon nähtävissä tuolla, että minkä näköistä viestintää ne oli käynyt, niin se lähettäjä oli vielä käyttänyt todella huonoa suomen kieltä. Ihmettelin vaan, että miten huonosti pitää tuntea Anssi Kelaa, jos on vielä fani kaiken lisäksi. Että niin kun Anssi Kela on kuitenkin suomen kielessä suhteellisen hyvä ja niin kuin kirjoittajana, niin sitten ne viestien sisällöt oli kuitenkin todella semmoisia niin kuin epäloogisia ja oli vähän niin kuin semmoista savolaista kuunnellut siinä. Voi se olla, että se oli joku savolainen huijari, joka niitä laittoi niitä viestejä. Eihän näistä tiedä. Sitten tosiaan ihan tässä viimeisimpiä oli tuli tekstiviestillä. Vitsit, nyt on tilille lisätty Pop-pankki Oy on uusi maksunsa. Ja harmi vaan, kun en ole käyttänyt tämmöisessä Pop-pankki Oyssä. Enkä tiedä, onko tämmöistä ikinä ollut olemassakaan, mutta ihan hauska idea kyllä. Mutta tämäkin on taas nopeasti joku, varsinkin varmaan iäkkäämpi ihminen, jos lukee tämmöisen, joka sattuisi olemaan Pop-pankin asiakas. Niin olisi varmaan sille, että kauheeta, että nyt äkkiä klinkkaamaan ja taas varmaan todennäköisesti sieltä päästään käsiksi. Siellä odottaa nettisivu, josta latautuu sitten haittaohjelma siihen puhelimeen. Saadaan sitten vietyä sitten sitä rikollisia toimia eteenpäin. No sitten varmaan tässä vaiheessa taas pitää kysyä se, että no miksi ihmeessä näitä tehdään? Mikä on niin kuin jutun motiivi? No, varmaan tässä vaiheessa kuitenkin, niin kyllähän se raha on se motivaattori, mikä siellä tehdään. Ja näissä liikkuu yllättävän paljon tätä rahaa. Pelkästään tuossa marraskuisessa projektissa, mitä nuo rikollisryhmät tuolla suoritti, niin yli 100 miljoonaa dollaria on maksettu niistä niin kuin julkisen tietojen pohjalta niin lunnaita. Paljonko sitten se todellinen summa on, mitkä ei ole ikinä päätynyt mihinkään tutkintaan tai muuhun vastaavassa, vaan päätetty maksaa ne. Niin se summa on varmaan paljon suurempi. Et kyllähän näistä voidaan päätellä, että rikos ilmeisesti vähän kannattaa. Pyritään kuitenkin pysymään vielä täällä niin kuin valon puolella. Ei vaivuta synkkyyteen eikä lähdetä tekemään rikoksia. Rikosten päätekijät tosiaan, niin nämä on tämmöisiä isoja ryhmittymiä, hyvin organisoituja ryhmittymiä. RAS-palvelut on semmoinen termi, joka tarkoittaa Ransom as Service, eli siis se on käytännössä semmoinen niin kuin nettipalvelu, mistä kuka tahansa pystyy vuokraamaan niitä työkaluja. Ja siinä se ansaintalogiikka on, että sä maksat siitä mahdollisesti pienen summan siitä vuokraamisesta ja sen jälkeen siitä saadusta lunnasrahasta, niin he ottaa itselleen osan ja sitten tilittää sinulle sen loppuosan. Eli siis tuo on ihan niin kuin bisnesmaailmasta keikattu ominaisuus ja sitten nämä organisaatiot on hyvin pitkälle kehitetty, niin kuin ihan mikä tahansa tuommoinen isompi organisaatio, että siellä on ihan DevOps-tiimit, jotka kehittää niitä työkaluja ja niiden myyntiä ja niiden käyttöä. Ja siellä on jopa yleensä näissä niin löytyy ihan asiakaspalvelu, mihin kuka tahansa voi soittaa, että hei, nyt tuli teidän hyökkäys tähän meidän järjestelmään, että meillä ei ole varaa maksaa tätä teidän pyytämään summaa, että voitaisiko neuvotella tästä summasta. Tässä vaiheessa mennään siihen, että pyritään, ettei koskaan tarvitsisi maksaa näitä, että pyritään tekemään asiat etukäteen niin hyvin, että näihin ei tarvitsisi koskaan mennä. Mutta toki siinä vaiheessa, jos ne on saanut hyvän jalansijan sinne organisaatioon ja ne saa kaikki backupitkin sieltä salattua, niin tokihan siinä ei oikeastaan sitten vaihtoehtoja kyllä ole. Mutta suositus on se, että näitä ei koskaan maksettaisi.
Otin tähän vielä lisäksi laitteiden fyysisen suojauksen, koska tämä on sellainen asia, mistä puhutaan myös hyvin vähän, lähes ei ollenkaan, ja varsinkin organisaatioiden kohdalla. Tässä vaiheessa niin taas kiinnostaisi tietää, että kuinka moni tietää, mitä voisi tarkoittaa laitteiden fyysinen suojaus. Nouseeko yhtään kättä pystyy? Ei tarvitse tässä vaiheessa vastata vielä muuta, mutta... Niin, pyydetäänkö viittaamaan? Joo, kyllä. Nyt olisi tässä kohtaa semmoinen, että kuinka moni arvelee tietävänsä, mitä tarkoittaa laitteiden fyysinen suojaus. 40% arvelee tietävänsä. Hyvä. Mä uskon myös, että he on oikeassa, koska tässä ei ole savolaista jekkua taustalla. Tämä on ihan nimenomaan sitä, mitä siinä lukee. Eli missä ne laitteet sijaitsee, varsinkin silloin, kun niitä ei käytetä. Eli nämä laitteet on siinä mielessä ikäviä niin kuin hyökkäyksen näkökulmasta. Hetkellisesti vähän suurennutta omaa kamerakuvaani. Eli tämmöisiä erinäköisiä vimpaimia, jotka on siis ihan USB-tikun näköisiä. Ihan siis sen takia, koska tämä on tehty USB-tikun pohjalle. Tässä vielä lukee tälleen kivasti Itä-Suomen yliopiston kauppatieteen laitos, jos se nyt tarkentaa tuo. Noin. Mutta tämä ei ole muistitikku. Tämä on semmoinen laite, mihin pystytään laittamaan erilaisia hyökkäyskoodeja. Ja siinä vaiheessa, jos pääsee minkä tahansa tämmöisen organisaation tietokoneen tai minkä tahansa ylipäätään tietokoneen niin kuin kanssa fyysisen tekemiseen, eli pääsee tökkäämään tämän tikun siihen kiinni, niin mä saan etäkäyttöyhteyden ja niin pääkäyttöyhteyden siihen järjestelmään. Ja tämmöisiä samanlaisia vehkeitä on noilla rikollisilla myös käytössä. Joten se laitteiden, niin kuin, missä ne säilytetään, niin on myös oikeasti ihan tärkeä asia, ja sen takia siitä myös nyt jonkun sanan teille kerron. No mitä sitten, jos tämmöisiä USB-tikkuja löytää parkkipaikalta? Tosi monella on, varsinkin jos siihen kirjoittaisi vielä lapun, että hei, tärkeä palautettava omistajalle, niin aika moni on valmis laittamaan siihen omaan yrityksensä tietokoneeseen sen tikun kiinni siinä vaiheessa, sen kummempia miettimättä. Mutta sovitaanko, että tästä porukasta ei ainakaan kukaan semmoista tule tekemään, että jos löydätte jostain parkkipaikalta tämmöistä tahansa tikkua, mitä ette tunne, se ei ole teidän yrityksen tai organisaation tikkuja. Ja melkein vaikka se näyttäisi teidän organisaation tikulta, mutta jos ette tiedä, mistä se on siihen ilmaantunut, niin älkää laittako sitä koneeseen kiinni. Koska se on sen jälkeen, se hyökkää ja pääsee niin kuin käytännössä ihan mihin tahansa kiinni siinä järjestelmässä ja pystyy niin kuin tekemään käytännössä niin kuin kaikki, mitä te ylläpitäjä pystyisi tekemään. Eli pitäkää niitä laitteita tallessa. Ja vielä tässä tällä kalvolla viimeisenä kohtana on, että jos joku ulkopuolinen pyytää käyttää yrityksen tietokonetta, niin ei mielellä. Että ainoastaan jos on mahdollista tarjota jotakin sellaista, mikä jää yrityksen niin kuin järjestelmissä kiinni, niin semmoista konetta ehkä, mutta muussa tapauksessa vaan pahoitella tilannetta ja todeta, että valitettavasti nyt et kyllä voitte tämän yrityksen tietokonetta käyttää. Sitten tähän fyysiseen puoleen vielä kuuluu nämä meidän ihanat alihankkijat ja tavarantoimittajat ja korjaajat ja huoltomiehet ja kaikki muut vastaavat. Eli tunne tavarantoimittajasi, alihankkijasi ja muut vastaavasi. Kuinka moni esimerkiksi tässä vaiheessa tietää, että minkä näköinen logo on postilla tällä hetkellä käytössä? Tämä on taas tämmöinen kädennostoäänestys. Tai kuinka moni arvelee tietämässä, minkä näköinen logo on postilla käytössä? 20%. Okei. Se on ihan hyvä, koska minä äsken sen kävin tarkistamassa vielä uudestaan. Mä en ole ihan varma, että minkä näköinen logo heillä on käytössä. Koska se muutos, missä me tällä hetkellä eletään, niin siis se on myös niin kuin organisaatioiden kesken, niin se on aivan hirveällä vauhdilla. Ja just tämmöiset perinteiset toimijatkin niin vaihtaa näitä logoja suhteellisen, no toki ei, jos vuosilukuja katsotaan, niin hirveän rivakasti tapahdu, mutta joka tapauksessa kyllä tämä aiheuttaa niin kuin organisaatiotasolla semmoisia niin kuin epäselvyyksiä, että hetkona, että minkähän näköinen logo niillä oli nyt käytössä. Ja nyt vielä posti on siirtynyt aika pitkälti alihankkijoiden käyttöön, niin eihän ne edes käytä postiunivormuja, vaan siellä saattaa olla mikä tahansa Pekka ja Maija OYAP kuljetusliike siellä, joka sen tuo sen paketin. Eilen illalla myöskin googletin tämmöisen, että posti muuttaa nimeä, niin sieltähän pamahti ensimmäisenä, että Suomen posti muuttaa virallisen nimensä Itella Oy:ksi. No, tämä ei siis pidä paikkaansa. Kaikki, jotka on kuulolla, niin ei,
ei posti ei ole nyt muuttamassa takaisin Itellaksi, vaan tässä on posti virallinen tällä hetkellä oleva logo 2015 vuodesta asti. Mutta edelleenkin aiheuttaa hämmennystä. Puhumattakaan sitten, että minkä näköisiä meillä niin kuin viranomaisten erinäköiset tunnukset on tai minkä tahansa kuljetusliikkeen. DHL on tällä hetkellä yksi semmoisia suosituimpia huijauskeinoja, että DHL:n logolla varustettuja sähköposteja meille on varmaan jokaiselle tullut sähköpostiin. Tai jos joku ei ole vielä saanut, niin varmaan tulee tällä viikolla vielä. Jos ei ole tullut, niin minä voin laittaa, jos tuntuu. No ei. No joo. Jatketaan vielä tällä fyysisellä puolella ja tässä vaiheessa mennään fyysisiin avaimiin. Fyysisiä avaimia meillä on siis perinteisesti, me tunnistetaan, niin kuin, että Apple-avain on fyysinen avain ja näin päin pois, mutta kaikki tämmöiset kulkukortit on myöskin fyysisiä avaimia. Tämä on tosi monessa paikassa fyysisiä avaimia. Eli laitat vaan erilaisen kulkukortin, olikohan mulla tässä vielä semmoinen esimerkki. Pikkusen suurennantaa omaa kuvaani. Kuvaani tuo, niin on muun muassa ollut tämän näköinen kaveri, joka on vaan asiantuntija. Kaikkien alojen asiantuntija. Kylläpä sitä riisee nyt tuo. Voisi mennä ihan mihin vaan. Aina tarvittaa hammaslääkäriä, selvä, asiantuntija on paikalla. Mutta siis tämmöinen lätkä kaulassa niin pääsee aika moniin paikkoihin, jos siihen asiaan ei ole hirveästi paneuduttu. Ja sitten vielä organisaatiot, jotka käyttää tämmöisiä niin kuin omassa sisäisessä turvallisuudessaan, niin sitten ei välttämättä ole miettinyt sitä asiaa ihan niin loppuun asti, että mitä sitten kun se organisaatio muuttuu tai se sieltä henkilövaihdoksia tapahtuu, niin mitä me tehdään tämmöisessä tilanteessa. Ja tässä on nyt esimerkkejä, kaivoin nämä myös eilen illalla LinkedIn-nimistä palvelusta. Tämäkin taustalla oleva kuva, mikä tuossa näkyy, niin on siis yhden henkilön julkaisema kuva, kun hän on vaihtamassa työpaikkaa, niin kaikki hänen henkilökortit vuosien varrella. Voin kertoa semmoisen hauskan anekdootin, että semmoisen henkilökorttitulostimen hinta on noin 1 000 €. Ja meillä on täällä yksi paikallinen toimittaja, joka printtaa noita 900 €, kysymättä, niin kuin, että miksi sä tämmöisellä yrityslokolla tätä teet. Mutta siis näiden niin kuin kopioiminen on ihan maailman helpointa tällä hetkellä, se ei ole todellakaan kallista. Ja sitten on ihmiset näitä julkaisee tänne sosiaalisen mediaan. Tässä on yhden suuren suomalaisen organisaation henkilökortti myöskin oli julkaistu ja työläppäreinen päivineen. Eikä tämä suinkaan ollut pahin. Tässä on muun muassa yhden organisaation varatoimitusjohtaja, joka oli vaihtanut organisaatiota ja siellä oli kivasti laitettu entisen työnantajan henkilökortti, jossa lukee vielä, että kun olet paikan päällä, niin pidät tämä näkyvissä. Ja nämä nyt tietysti menee aina mielenkiintoisempaan suuntaan. Sitten oli näistä fyysistä avaimista puhe tuossa aluksi, niin tässä on nimenomaan on julkaistu ihan jopa fyysisen entisen työnantajan työpaikan todennäköisesti ulko-oven ihan niin kuin, fyysisen avaimen kuvaa. No se voi tuntua, että no, mitäs, onko sillä jotain väliä, niin no kohta nähdään. Kyseessä oli vielä IT-kehityspäällikkö ja sitten oli kivasti vielä laittanut tuon sähköisen kulkulätkänkin vielä valmistajan tuohon, että niin kun ei tarvitse sitä protokollaa ainakaan hyökkää ja arvailla, että voi suoraan lähteä katsomaan, että mitähän protokollaa tuo käyttää. Niin tässä on esimerkkinä mulla tämmöinen hassu hauska vempele, joka lukee ja kopioi noita kyseisiä avaimia, niin tällä pääsee jo sitten heti taas niin kuin eteenpäin. Tässä oli positiivinen esimerkki. Oli julkaistu, että nyt ollaan työpaikkaa vaihtamassa, avaimet jää pöydälle, mutta oli laitettu se henkilökortti niin kuin nurinpäin. Tällä minä annan peukun, että tälle voi tätä asiaa tehdä, mutta niin kuin ihmisten pitäisi oikeasti koittaa keksiä joku muu tapa kuin julkaista niistä fyysistä avaimista kuvia tuonne sosiaaliseen mediaan. Sitten toki myös ulkomailta löytyy tästä hyviä esimerkkejä. Minun mielestä tämä oli ehkä yksi parhaita. Siinä ei tarvitse kyllä, joka haluaa viranomaisena lähteä huijaamaan ihmisiä, niin ei tarvitse enää arvoa, että mikähän näköinen se on se FBN-kortti, kun se löytyy ihan sosiaalista mediasta. Et tuon näköisen kortin kun printtaa, niin sen jälkeen voi esittää FBN-agenttia. Ja jos haluaa vielä 3D-printerin leikkiä, niin sitten voi vielä printata tuon kultaisen lätkänkin vielä. Pikkusen joutuu kyllä käydä kalikali spreitä hakemassa kultamaalia jostain paikallista maalikaupasta kyllä siinä vaiheessa, mutta
Et toki varmaan tässäkin joku hyvä ajatus on taustalla ollut, ja kyllähän tässäkin tietysti semmoinen kouluttava esimerkki on, että millekä se niin kuin virkamerkki pitäisi näyttää, mutta kyllä me tästä enemmän niin kuin haittaa näin kuin hyötyä, että ei missään nimessä tämmöisiä julkaista kyllä sosiaaliseen mediaan. Ja palatakseni siihen fyysiseen avaimeen, niin tosiaan ne avaimessa olevat urathan on siis niin kuin koodeja. Eli siihen löytyy ihan lukuarvot, että miten sen avaimen pystyy sitten oikeasti kopioimaan. Joten ei todellakaan, ei kotiavaimista, ei työpaikan avaimista, ei autoavaimista, mistä avaimista, ei henkilökortista oikeasti niin sosiaaliseen mediaan tai mihinkään julkiseen paikkaan. Tai en tiedä edes, miksi tarvii ottaa valokuvaa niin kuin tuommoista asioista. Mutta toki tämä on taas sellaisia asioita, että näitä ei kouluteta organisaatiossa, ei isoissakaan organisaatiossa, ei tuommoissa, jotka valtiotason toimijat, jotka vartioivat koko maailman rauhaa, niin semmoissakaan ei selvästi kouluteta sitä, mutta yritetään lähteä nyt pienistä ainakin liikenteessä, että me ainakin osataan nyt tämä puoli hanskata. Pikkusen liittyy myöskin tähän fyysiseen turvallisuuteen, että yrittäjän matkustaminen, kun mennään sitten vaikka bisneskeikalle jonnekin, niin mietitään sitä, että tarvitaanko me oikeasti ottaa semmoista läppäriä mukaan, missä on vaikka yrityksen kaikki tallennettuna sinne selaimeen kaikki niin kuin maksupalvelujen kaikki tiedot ja muut vastaavat tai johonkin yritysportaaleihin pääsyjä ja muita vastaavia. Vai olisiko mahdollista ottaa joku semmoinen käyvä hakemassa vaikka jostain elektroniikkakaupasta joku semmoinen vähän edullisempi läppäri, jolla nyt jos on ihan pakko jotakin siellä matkan päällä tehdä tai tehdä jotain presistä, niin pystyy sen tekemään, mutta että ei vietäisi ainakaan niitä ydintyökaluja sinne matkassa. EU-maissa nyt ehkä sanotaan Pohjoismaissa vielä suhteellisen turvallista liikkua, mutta sitten ei tarvitse mennä kuin Baltian maihin, niin siellä jo hotellihuoneeseen sen läppärin jättäminen saattaa tehdä sen, että se riitti tavallaan siihen, että se hyökkäysvektori löytyy ja sieltä kun rikollinen sitten pääsee sen organisaation kimppuun. Eli kun lähdetään matkalle, niin pidetään mielessä, että onkohan meillä nyt jotakin semmoista, tarvitaanko me ottaa tämmöisiä juttuja mukaan, mitä meillä nyt on. Onko näille oikeasti käyttötarve ja onko mahdollista esimerkkinä ottaa vaikka joku varakännykkä mukaan sinne, joka nyt ei välttämättä mahdollista pääsyä verkkopankkiin tai jos on pakko päästä sinne verkkopankkiin, niin onko mahdollista olla joku varapuhelista kotona, jolla pääsee sitten tavallaan niin kuin palauttamaan niitä asioita. Mutta nämä on sellaisia asioita, mitä sitten varmasti pitää miettiä organisaatiossa niin kuin sitten ihan siihen organisaation toimintaan ja siihen niin kuin tilanteeseen sopivalla tavalla. No mitä meillä on tapahtunut täällä Suomen maalla sitten tänä vuonna? Kevyesti päästään vielä kevyempiin aiheisiin. Meillähän on ollut tosi kivaa tämä vuosi, kun meillä on vasta ollut pikkusotia siellä täällä ja just on koronasta selvitty, niin kyberrintamalla tapahtuu ja tämmöisiä pieniä toimijoita kuin STT ja Wärtsilä oli tässä nyt joutunut loppukesästä tämmöisen kiristyshaittaohjelman kohteeksi. Ja jos mietitään, että kohtaan ihan jatkuvasti organisaatioita, jotka on sillä tavalla, että heidän sanotaanko, että liikevaihto on vaikka 500 000, mutta heidän tietoturva on ihan top notch, että ei ole mitään korjattavaa heidän tietoturvasta. Kaikki on viimeisen päälle laitettua. Ja sitten silleen, että no kun meillä on tämmöisiä Suomen tietotoimistoja ja Wärtsilöitä, jotka ei niin kuin näiden asioiden kanssa vielä ole ihan hanskassa, että nekin joutuu sen kanssa koko ajan painimaan ja kehittämään sitä, niin miten ihmeessä, kertokaa mulle, että miten te olette saaneet se 500 000 organisaatiossa nyt tehtyä ne asiat niin hyvin, että niin kuin siinä ei ole mitään korjattavaa, että mä haluan kuulla tämän tarinan. Että tavallaan niin kuin, mitä minä haluan tällä teille kertoa, niin on se, että niin kuin, näihin asioihin pitää kuitenkin suhtautua vakavasti. Ja tietoturva on kuitenkin vähän semmoinen niin kuin jääpalan säilyttäminen lämpimässä sisätiloissa, että huoneiston puolella. Että sitä pitää jotenkin yrittää koko ajan niin kuin vaalia ja viilentää ja tehdä niin kuin asioita sen eteen, että se pysyy niin kuin jääpalana eikä sulaa. Valitettavasti vaatii siis jatkuvaa työskentelyä. Tässä oli tosiaan sitä STT:stä, oli varattu ihan työntekijöitäkin, että saattaa olla, että meni henkilötunnuksia ja osoitteita. Ja sitten oli tämmöinen kiva pikku ylläri, mikä oli tämä S-Pankin puolelta, että pikkusen oli nuoret kollit, 16-vuotias oli se nuorin tekijä, niin noin 1 000 000 verran saanut vietyä tileiltä rahaa. Tämä me ymmärtäisin, että jos tämä olisi niin vuodelta 2010 ollut, niin silloin, että no, onpas ollut vähän ikävällä tolalla tuo tietoturva, mutta 2022 vielä tapahtuu tämmöistä, niin
ehkä mennä henkilökohtaisiin mielipiteisiin sen enempää. Ikävä tilanne kyllä, siis kaiken kaikkiaan, mutta taas toisaalta nostaa varmasti myöskin niin kuin organisaatiossa sitä tietoisuutta ja halua niin kuin tehdä asioita eteenpäin. Ja tässä oli vasta se ensimmäinen, kolmannesta tästä vuodesta, nyt ollaan vielä menossa tähän neljänteen, jossa oli tosiaan tuo ammattiopistolle datanomien opiskelu kivasti vaikeutunut, et ei mitään muuta ongelmaa nähdä, mutta vähän datanomien opiskelu vaikeutunut alueella sen sijaan, että siellä on saattanut käydä erinäköisiä muita ongelmia, niin hauskasti otsikoitu ainakin minun mielestä tuo. Että. Ja sitten oli vasta otsikoitiin, että Kelan kantapalvelussa vähän häiriötä, että jonkinlaisia palveluestohyökkäystä on siellä. Palveluestohyökkäyksiä uutisoidaan tosi isosti yleensä. Alkuvuodesta oli isot otsikot, että ulkoministeriön nettisivuille on palveluestohyökkäys. No joo, on varmasti ihan ikävä juttu ja näin päin pois, mutta se, että kuinka moni suomalainen käy esimerkiksi ulkoministeriön sivuilla on minun mielestä ehkä se relevantimpi kysymys. Että kuinka moni esimerkiksi tästä porukasta on käynyt ulkoministeriön sivuilla tässä viimeisen vaikka 5 vuoden aikana tai 10 vuoden aikana tai 20 vuoden aikana, niin veikkaan, että käsiä ei kovin montaa nouse. Tämän tietysti esityksen jälkeen saattaa olla, että joku käy katsomassa, millekä ne näyttää, onko ne pystyssä. Mutta aika harvoin niissä tarvii käydä, että se on niinku tavallaan semmoisia. Mutta just joku tämmöinen niinku Kelan palvelut, niin varmasti on semmoinen, mikä herättää närää ja saattaa aiheuttaa niinku ikäviä tilanteita. Mutta niin kuin palveluestohyökkäykset on minun mielestä semmoinen asia, mihinkä meidän nyt ei tällä hetkellä kannata ihan hirveästi yöunia menettää. Niitä tulee varmasti tapahtumaan. Niiden tavallaan ennaltaehkäiseminen on tosi vaikeaa, koska palveluestohyökkäyksissä ohjataan niin kuin sadoista tuhansista niin kuin tämmöisistä niin kuin saastutetusta laitteista se liikenne johonkin yhteen tiettyyn nettisivuun ja aiheutetaan sinne sitten kuormitusta, mutta niihin löytyy kyllä sitten työkaluja, että miten niitä pystyy sitten tavallaan sen itse hyökkäyksen torjumaan siinä tilanteessa. Et sitten vaan niin kuin levitetään sitä liikennettä eri suuntaan tai blokataan jopa jostain tietystä suunnasta tulevaa liikennettä. Mutta nuo on varmaan semmoisia, mitkä niin kuin eniten meillä otsikoissa on pyörinyt. Sitten oli tosiaan Snellmanin lihatehtaalla myöskin oli vähän tietomurtoa tapahtunut, mutta onneksi selvisivät säikähdyksille. Sen tarkempiin asioihin perehtymättä. Joo, sitten kävin myöskin vähän katsomassa, että miltähän meidän kaupungit näyttää sitten niin kuin, ulkopuolisten silmin tai verkkorikollisten silmin, niin otin tähän kohteeksi Seinäjoen, käytin tämmöistä palvelua, sanokaa jos ei hirmu hyvin näe, voin tuosta lukeekin muutaman noista isoimmista tekijöistä, mitä tuossa on. Mutta tässä on siis semmoinen Shodan-niminen verkkopalvelu, joka listaa ja niin kuin analysoi meidän ympärillä olevaa internettiä. Ja tässä oli hakusanalla Seinäjoki, niin löytyi tämmöinen määrä erilaisia niin kuin avoimena julkisessa verkossa olevia palveluita. No, siellä oli joku 96 kappaletta Windows-koneita ja sitten on 64 kappaletta ilmeisesti LG-televisioita. En tiedä, onko hyvä idea olla, jos ne ei jostain syystä tarvitse olla niin kuin julkisessa verkossa, niin onko näille tarvetta, mutta pleikkareitakin siellä näytti 25 kappaletta olevan ja kaikennäköistä muuta. Osa on siis kyllä ihan tuommoisia niin kuin palomuureja, sitten siellä on tuommoinen Asus VRT, joka on siis ihan tuommoinen, niin kuin, voisiko nyt sanoa, että modeemi kautta reititin, ehkä yrityskäyttöön enemmän tarkoitettu, mutta joka tapauksessa. Vertailulukuna on sitten Kuopio tuohon vierelle laitettuna. Eli suurin piirtein samanlaisia lukuja on myös meillä Kuopiossa. Ihan kaikkia noista laitteista ei välttämättä tarvitsisi julkiverkossa välttämättä olla, että jos joku ei halua, että sinne sitä omaa televisiota pääsee joku muukin säätämään, niin tai muita vastaavia. Mutta tälle näyttää tällä hetkellä meidän internetit Kuopiossa ja Seinäjoella. No sitten vielä tähän suhteellisen loppuun, niin käydään läpi, että mitä hyötyä näistä tietoturvan testauksista tästä voisi olla, että minkä takia niin pitäisi niin tavallaan mittauttaa ja testauttaa sitä. Niin on nimenomaan tässä muuten taas asiasta kukkaruukkuun, niin on AI tekemänä meikäläisen naama. Tekoäly oli sitä mieltä, että tämä kaveri on tämän näköinen, no ei se minusta hirmu huonosti mennyt, että huonomminkin voisi mennä. Onhan tuo ehkä vähän paremman näköinen kaveri. Mutta joo. Niin nimenomaan tuossa äskeisellä kalvolla on ollut, että millä se organisaatio näyttää verkkorikollisten silmin. Se on varmasti yksi sellainen asia, mikä kiinnostaa monia.
ja sen takia niitä olisi hyvä testauttaa, että niin kuin, mikähän se meidän organisaation tilanne tällä hetkellä on. Ja onko mahdollista päästä erilaisiin vaikka henkilötietoihin. Henkilötiedot on tällä hetkellä varmaan niitä kriittisimpiä tietoja. Ja sitten toki tietysti erilaiset niin kuin organisaatioiden ja yritysten väliset sopimukset on varmaan yksi sellainen kanssa, mikä olisi hyvä olla sillä tavalla suojattuna, että siihen nyt ei ainakaan ihan ensimmäisenä päästä käsiksi. Ja tosiaan, mitkä ne riskit tavallaan on siellä internetin näkökulmasta siinä organisaatiossa, niin varmasti on se keskeisin tekijä tänä päivänä, että kun tunnistetaan ne riskit, niin niihin voidaan varautua ja niitä voidaan niin kuin ennalta niin kuin tehdä suunnitelmia sen pohjalta, että mitä sitten, jos jotakin käy. En halua pelotella, mutta tämä pitäisi melkein sanoa, että mitä sitten, kun jotakin käy, koska ennemmin tai myöhemmin niin jonkinlaisia ongelmia näiden kanssa yleensä aina tulee. Vaikka me miten hyvin olisi suojauduttu ja laitettu foliota ympärille ja sammutettu valot ja tehty kaikki, mitä voidaan, vedetty verkkopiuhua irti, niin siitä huolimatta jostain vaan luikertelee sitten joku viesti, josta vahingossa mennään painamaan pikkusen unisena, että jahan no, mikähän linkki sieltä nyt tuli. Ja jos siihen ollaan ennalta varauduttu, niin se riski voi olla vielä ihan täysin hallittavissa. Ja tämä, mikä on tällä hetkellä yksi semmoinen niin kuin keskeinen ongelma on monessa paikassa, että meillä on tosi hienoja järjestelmiä. Monesti niin kuin kivijalkaliikkeet on siinä mielessä minun mielestä hyvä esimerkki, että niissä monesti on niin kuin videovalvonta. Se on siis järjestelmä, josta saadaan niin kuin ulos dataa siitä, että kuka siinä mahdollisesti on siellä liikkeessä käynyt. Tosi ne kuvat, mitä ne julkaisee ainakin tuolla mediassa, niin ne on kyllä yleensä aina jostain 80-luvun turvakamerasta otettuja, mutta kuitenkin jonkinlainen kuva asiasta on saatu. Niin ihan samalla tavalla samanlaisia järjestelmiä on olemassa myös tietokoneiden puolella ja tietoverkkojen puolella, jossa niin kuin se järjestelmä kirjaa, että nyt täällä on käynyt tämmöisestä osoitteesta tämmöinen tyyppi, niin silloin se antaa niin kuin tavallaan siihen tutkintapuoleen, että jos jotakin käy, niin niitä avaimia. Ja kaikki tämähän nimenomaan on vähän niin kuin vakuutusten ottaminen, eli valmistautuminen pahimman varalle. Pysytään tarkkaavaisina. On myöskin AI:n tekemä hieno kuva. Muutamalla hauskalla tarkkaavaisuushakusanalla niin AI päätti, että tämä on nyt se, mikä tarkoittaa tarkkaavaista, niin selvä. Hyväksyn kuvan. Ja sitten meillä on Seinäjoesta tämmöinen 2050-luvun kyberpunk-kuva myöskin AI:n maalaamana. Tässä vaiheessa voitaisiin ottaa niitä kysymyksiä. Ollaanko me suurin piirtein aikataulussa? Kiitoksia. Kiitoksia. Ollaan oikein hyvinkin aikataulussa. Ollaan vähän ehkä edelläkin. Aika on ne edellä. Tuossa oli semmoinen kysymys etukäteen toimitettu yleisöltä, että onko Gmailin käyttäminen turvallista ja onko kenellä on oikeudet sitten kuviin ja tiedostoihin, mitä siellä Gmailissa tai jossain Drivella on jaettu. Hypätään vähän tekijänoikeuksiin ehkä, mutta lähdetään liikkeelle siitä, onko se Gmailin käyttöön turvallista. Hirveän hyvä kysymys. Itse asiassa tuossa en ihan sitä hirveästi näitä Gmailia ja Facebookia ja Microsoftia niin kuin enempää penkonut, mutta onko turvallista? No aina jos me joudutaan käyttämään jotakin tämmöisiä sähköisiä välineitä, niin minun vastaus on, että ei. Se ei ole turvallista, mutta aina tulee mutta. Onko jotakin, joka olisi turvallisempaa kuin esimerkiksi Gmailin käyttäminen? Todennäköisesti ei. Nämä isot firmat pystyy käyttämään miljardeja vuosittain siihen tietoturvan kehittämiseen, ja semmoisia rahoja ei tällä hetkellä kenellekään muulla organisaatiolla aivan varmasti ole. Joten niin kuin tietoturvan näkökulmasta ei ole turvallinen, mutta parempaakaan ei ole. No sitten mennään näihin IPR-asioihin, niin tällä hetkellä ainakin tämän asian kanssa on siis kaikki nämä sosiaalisen median alustat joutuneet painimaan, että mitä he tekevät tämän IPR-asian kanssa. Mitä laillista niin kuin estettähän sille ei ole, ettei he voisi niitä IPR-oikeuksia itselleen ottaa. Mutta tällä hetkellä ainakaan niin eivät ainakaan tunnusta, että kukaan näistä isoimmista toimijoista ainakaan sitä IPR-omistusta itselleen omisivat. Joten voi aika huoletta vielä toistaiseksi niin kuin näiden kanssa vielä pelata, eli voi laittaa sähköpostin liitteeksi
Glittex-asioita ja tämänkin tuota, esityskalvot voin huoletta laittaa vaikka Gmaililla menemään ilman, että tarvii pelätä, että sieltä minulle laittavat viestiä, että hei, lopeta näiden kalvojen esittäminen, että tämä on heidän omaisuuttaan. Ja tuota, vastaisikohan tämä yhtään tuohon kysymykseen? Kyllä, ne vastasivat. Kivasti. Entäs muiden kysymyksiä? Olisiko herännyt jotakin tästä esityksestä tässä vaiheessa? Mitäs? Terve, Johanna Ittosta myöskin. Ihan semmoisen olisin kysynyt, kun useimpiin palveluihin voi tunnistautua tai kirjautua vaikka Facebook-tunnuksilla, niin onko edes siihen suhtautunut? Niin, miten suhtaudun asiaan? Oliko muita kysymyksiä? Ei kyllä, siis kyllähän se helpottaa paljon elämää ja käytän kyllä itsekin joissain palveluissa tämmöistä niin kuin kirjautumisjuttua, mutta siinä kannattaa ottaa aina huomioon, että se niin kuin palvelu, jota sinne käytetään siihen kirjautumiseen, esimerkkinä vaikka käytetään Facebook-tunnuksia johonkin kirjautumiseen, niin ne myöskin kerää sitä sitten datana sinne, että niin kuin ottaa huomioon se, että riippuu mitä palvelua käyttää. Että jos on jotain sellaista, mitä ei välttämättä halua, että Facebook sinusta tietää, niin sitten ei välttämättä kannata sitä kirjautumista käyttää siinä. Mutta se, että käytetäänkö sitä dataa jollain tavalla meitä vastaan tai meidän niin kuin pahaksi, niin en jaksa uskoa. Se on kuitenkin, ne käyttää sitä markkinointiin ja sen markkinoinnin tavallaan kohdentamiseen. Ja se on tällä hetkellä se bisnesmalli. Käytetäänkö joskus tulevaisuudessa meitä vastaan? No voi olla. Ja kaikki mitä mihinkä me kosketaan, niin voidaan käyttää meitä vastaan jossain vaiheessa. Että niin kuin, mutta se on sitten taas semmoinen foliohattu ja kaninkolo, mihinkä me ei kannata kyllä lähteä. Harkinnalla kyllä minun mielestäni ihan hyvin pystyy käyttämään, koska kyllä se helpottaa tosi paljon sitä arjen pyörittämistä. Ja tietoturvankin pitäisi kuitenkin olla niin kuin mahdollista ja eikä estäjä. Että jos tavallaan johonkin palveluun pystyt käyttämään niin kuin toisen palvelun tarjoamaan niin kuin tämmöistä niin kuin kirjautumismekaniikkaa, niin kun se kuitenkin se kirjaantuminen tapahtuu edelleenkin sitten se Facebookin kautta tai sen Googlen palvelun kautta, ja siellä käytetään sitä heidän kirjautumisikkunaa, mutta sitten vaan tarkkana, että kun tulee niitä kirjautumisikkunoita, että onhan se varmasti nyt tämä palvelu, mikä sitä pyytää. Toki sitten, kuten on se monivaiheinen tunnistautuminen käytössä siellä lopulla 40%:llakin tämän viikon loppuun mennessä, niin sen jälkeen se tietysti antaa vähän pikkusen lisää turvaa myöskin siihen, että vaikka siellä sattuisi joku semmoinen ikkuna vastaan, missä ei välttämättä olekaan se oikea kirjautumisikkuna, niin se kuitenkin se monivaiheinen tunnistautuminen, kunhan ette mene sitä painamaan, että hei, kyllä tämä olen minä, kirjaututaan vaan. Sitä myöten. Olikohan riittävän poliittisesti epäkorrektisti ja savolaisittain vastattu tähän kysymykseen? Kiitos. Oikein hyvä vastaus. Sitten jos organisaatiossa on sellaisia ohjeita, että älä mene työnantajan laitteella junan tai hotellin tai muun julkisen avoimen verkon kautta nettiin, vaan jaa se oman kännykän nettiin ja mistä kautta. Miksi tällainen ohje ja mitä siellä konkreettisesti siellä asemalla tai hotellin lobbybaarissa saattaa olla näin teknisesti? Tai onko se hyödyllinen ohje ylipäätään? Olipa kivasti asetettu kysymys. Ette kaikkea kertoa, että hoidin lobbybaarissa voi olla, mutta kerron tähän tietotekoon. Ai niin, siis tämä tietoturvaa meidän piti tämä vielä liittää. Joo, siis olin tässä just katsomassa, että löytyykö mulla tästä semmoista vempelettejä valmiiksi. Mulla on tässä tämmöinen, itse asiassa suuren pikkusen tuo kuva, että ehkä saatatte nähdä tästä jotakin. Mutta tämä nyt on yksi tämmöinen vimpa, joka on siis nimenomaan tarkoitettu, suotuskohan tuohon nyt tarkoittamaan. Joo, noin. Niin tämä on siis vimpaa, millä pystytään kuuntelemaan ja sieppaamaan niin kuin sitä muun muassa VLAN-liikennettä, eli sitä langattoman verkon liikennettä. Mutta toki tänä päivänä käytännössä niin kuin kaikki liikenne, mitä sieltä sinun koneelta lähtee, jos kirjaudut nettiselaimella johonkin palveluun, niin se on kaikki käytännössä salattua. Siellä on semmoinen HTTPS-niminen
salaus yleensä päällä, että semmoisia, missä se ei ole päällä, niin yleensä se selain pyytää erikseen vielä, että oletko ihan varma, että haluat mennä tämmöiselle sivulle, ja joutuu painamaan useampaa eri nappia menemään erinäköisiin valikoiden kautta, että ylipäätään pääsee semmoista salaamattomille sivuille, jossa se tieto lähetettäisiin salaamattomana. Yritän tehdä tästä mahdollisimman nopea ja kivuttoman tästä vastauksesta, mutta se ohjeistus on ehkä hivenen vanhahtava. Toki ymmärrän kyllä täysin, että tämmöisiä ohjeita tehdään, koska se niin kuin esimerkkinä tuolla, jos mietitään vaikka tuossa junassa liikkumista, niin siellä saattaa olla se parisataa ihmistä siellä junassa. Ja mikä todennäköisesti siellä on myös joku semmoinen kaveri, jolla on kyvykkyyttä siihen datan anastamiseen siitä niin kuin langattoman verkoja sen sijun laitteen väliltä, niin on varmasti joku prosentti siinä sitä mahdollisuutta. Todennäköisyys kyllä, että semmoista tapahtuu, niin hyvin pieni, mutta mahdollisuus siihen kuitenkin on, ja se, että jos tavallaan sinun organisaatiota kohtaan ollaan kohdistamassa tämmöistä niin kuin rikollisia toimia, niin kyllähän ne sitten sitä niin kuin seurantaa tekevät myös siellä niin kuin muuallakin kuin pelkästään siellä junassa. Mutta se, että käytetään sitä kännykän verkkoa siinä, niin se käytännössä niin kuin tekee siitä kuuntelusta ihan tosi paljon vaikeampaa. Et siinä vaiheessa se joutuu joko sieppaamaan sen koko matkapuhelin viestintämateriaalin, ja se on myöskin salattua, ja se vaatii tosi paljon laskentatehoa, että sitä saadaan purettua. Samoin myöskin se kännykän ja sen läppärin välillä siirrettävänä, jossa vaikka se käytetään semmoista hotspot-wifi-jakoa siinä, niin sekin on salattua, ja siinä on tosi monta semmoista salauskerrosta tavallaan lisää sen matkapuhelimen kautta. Onko tarpeellista, riittäisikö esimerkkinä junassa tai hotellissa, niin käyttää vaikka jotakin VPN, jos on semmoisia olemassa, niin todennäköisesti riittää. Mutta toki siinä on sitten erilaisia semmoisia epämukavuustekijöitä sen organisaation tietoturvan näkökulmasta tai tietoturvan niin kuin sille ylläpitäjille, että nyt taas tuolla kirjautuu meidän yrityksen laitteella tuonne hotelliaulapaarissa johonkin meidän palveluun, ja nyt siellä hyökkäillään mahdollisesti jonkinnäköisiä jo niin kuin tämmöisiä askelmerkkejä, että mihin suuntaan se lähtee sitä hyökkäystä seuraavaksi viemään ja mistä se lähtee seuraavaksi niitä asioita tutkimaan. Olikohan nyt, vastasiko yhtään siihen kysymykseen? Joo, kyllä. Entä muita kysymyksiä? Hirveän hyvä kysymys oli kyllä, ja tuosta voitaisiin itse asiassa keskustella koko ilta, että niin kuin mikä tuo niin kuin kannattavuus oikeasti on. Nyt lisää kysymyksiä. Niin kuin sanottu, että ei ole tyhmiä kysymyksiä, vaan tyhmiä kysyjiä. Eikä mennä siihen. Tai tuleeko jotain ei, muuta? Muuta? No niin, mahtavaa. No niin, terve. Kun tulo firman kännykkään matkapuheluja, niin onko niistä yleensä ongelmia muuten kuin operaattorin kautta, jos tulo esimerkiksi vaikka tällainen puhelu, mikä katkiaa saman tien? Suomalaisista tai ulkomaalaisista numerosta, niin ne katkiaa vielä puhelimia. Niin, onko siinä joku ongelma niinkään? Niin, onko siinä muuta vaaraa kuin se, että sä otat takaisin siihen? Niin, eli sä tarkoitat näitä, kun on näitä tullut nyt näitä puheluita ja sieltä ei mahdollista sanota mitään. Nimenomaan. Nyt sain kopi, hyvä. Niihin ei kyllä kannata missään nimessä soittaa, koska ne yleensä on, siellä on joku maksullinen puhelinnumero odottamassa sitten siellä, tai mahdollisesti jopa laitetaan tämmöinen niin sanotusti tilausansa siinä käyntiin. Eli kun soitat siihen numeroon, niin se katsotaan jo, niin kuin olet hyväksynyt sopimuksen, ja sen jälkeen sitä lähtee joku kuukausivelotesysteemi käyntiin. Mahdollisesti tulee lasku. Eihän siinä vaiheessa pitäisi olla teidän luottokorttitietoja eikä mitään, että ei ne pysty sitä suoraan velottamaan, mutta erinäköisiä tämmöisiä mekaniikoita niissä ovat yrittäneet käyttää, ja sen takia niin kuin jos tulee tuntemattomasta ja varsinkin ulkomaista numerosta puhelu, niin en lähtisi soittamaan siihen takaisin, jos ei ole parempaa tietoa, että siellä on vaikka teillä joku asiakasorganisaatio siinä kyseisessä maassa, ja se puhelinnumero vähän muistuttaa se asiakasorganisaation puhelinnumero, mutta niin kuin, kyllä lähtisin aika varovaisesti niin kuin tavallaan noihin niin kuin soittelemaan takaisin, että lähtisin kyllä suhtautumaan siihen, että se on todennäköisesti semmoinen huijausyritys, jolla yritetään mahdollisesti saada siihen teidän puhelinlaskuun lisättyä niin kuin maksullisen puhelinnumeron kuluja tai muuta vastaavaa tämmöistä. En soittaisi takaisin. Jes, kiitoksia. Onko muita kysymyksiä? Meillä täällä Suomessa
tämä kielimuuri haittaa meidän bisneksen tekoa, mutta se myös suojaa sitten tällaisissa tapauksissa, että useammalle on saattanut tulla näitä Microsoftin palvelunumeroista niin puheluita. Ne saattaa olla Intiasta tai joskus ne on britteihin sitten merkitty, että sieltä soittelee ja sitten tulee, että olet Microsoftin asialla ja sitten valmiita tekemään sitä. Ja tätä. Itse olen ne kyllä joutunut käännyttämään, kun olen halunnut mun Windows-järjestelmään korjata ja minulla on ollut kyllä monta vuotta jo tuo Macintosh-laite ja siinä on vaikea sitä Windows-järjestelmää korjata sitten Microsoftin työkaluilla, että me ollaan sitten päätetty se puhelu. Mutta niin kuin, jos tulee englanninkielinen tällainen palveluntarjoajan puhelu, niin aika lailla uskaltaa sen puhelun katkaista saman tien vai mitä, että rehellisillä asioilla. Joo, kyllä. Aika, jos ei tosiaan ole jonkinnäköistä kaupankäyntiä johonkin tiettyyn maahan, missä englanniksi tämä asia hoidetaan, niin aika surutta laittaisin kyllä punaista luuriakin melkein. Niin, että ei niin kuin, tavallaan anna yhtään sille saumaa. Että monestihan niissä saattaa olla semmoisia ikäviä puolia, että se niitä puheluita tulee sitten siitä samasta call centeristä useampia kappaleita. Luojan kiitos, tähän on kuitenkin ruvettu löytämään niin kuin työkaluja, että Intia on muun muassa ruvennut kitkemään niitä call centereitä tosi isolla kädellä. Samoin meillä on myöskin operaattorit täällä nyt, niin minusta, että tulikohan jopa voimaan semmoinen säädäntö tuossa, että nyt pitää ruveta kitkemään ne huijauspuhelut tuolta verkosta pois, koska siihen tekninen mahdollisuus on niin minun mielestä ollut niin kuin vuosikymmeniä tähän mennessä, mutta niitä vain haluttu tehdä. Johtuen siitä, että niin kun ne käyttää samaa mekaniikkaa kuin monet tämmöiset ihan oikeat puhelinmyyntifirmat. Okei. Sitten semmoinen pieni... Mikrofoni. Yritän kuunnella tarkasti. Pikkusen vähän hiljaa mitään kuuluu tuon, mutta laitan lisää voloa. Joo, terve. Tervehdys. Älykodin tai älyyritykseen nämä laitteet, mitä lisätään ja sovellukset. Minkälaisen tietoturvan nämä riskit nämä laitteet ja sovellukset tekevät? Uskallankohan minä ilmeillä tässä ollenkaan vai pitäisikö vaan tuijottaa tyhjyyteen? joo. Tämä on itse asiassa tosi polttava ajankohtainen kysymys. Oli mielessä, että olisinko ottanut tätä IoT:ia tuohon myös mukaan, eli Internet of Things on tässä kyseessä, mitä nämä laitteet niin kuin muodostaa tuolla verkossa. Ja niissä on kyllä tällä hetkellä valitettavan huono on se tietoturvan taso, mutta se tavallaan, jos niin kuin yrittää sen omalta kohdaltaan perustella tai jollakin tavalla sitä riskiä niin kuin hallita, niin laittaa niille vaikka niin kuin oma VLAN-verkko, missä ne niin kuin temmeltää siellä, ja siihen sitten ei niin kuin laita ollenkaan esimerkiksi omia tietokoneita siihen samaan verkkoon, se vaan suinkin on mahdollista. Että tavallaan niin kuin tekee niille semmoisen oman verkon, minkä kautta ne kommunikoi, ja niin kuin tätä kautta saadaan niin kuin tavallaan sitä riskiä pienemmäksi sitä omasta ympäristöstä, koska ne tällä hetkellä tehdään niin sanotusti niin nopeasti kuin voidaan, ja se testaaminen jää käytännössä sitten asiakkaille. Ja tämä sama kuka sellaisen toisen verkon osaa kotiin tai yritykseen tehdä? Niin, se on sitten hyvä kysymys. Toivottavasti tähän löytyy osaavia tekijöitä. Mä uskon kyllä, että Seinäjoeltakin tämmöisiä tyyppejä kyllä löytyy. Mutta YouTube on hirveän hyvä kyllä tässäkin asiassa. Että jos vaan mahdollista, niin sieltä kautta kyllä pystyy sitä tietoa saamaan. Mutta tämä olisi niinku tavallaan semmoinen, millä se riski olisi jollain tavalla hallittavissa. Että jos teillä on niinku yrityksen niinku tietokoneita siinä samassa verkossa, missä teillä on niitä jääkaappeja ja pesukoneita, mitkä pystyy kivasti sitten kännykän kautta ohjaamaan, niin tämä lähettää teille viesti, että nyt on maito loppu jääkaapista. Niin jos niitä on ihan pakko hankkia, niin silloin on myöskin ymmärrettävä, että se sisältää myös sen riski. Jos ei pysty sitä ylimääräistä verkkoa niitä varten siihen rakentamaan, niin sitten vaan hyväksyä se, että joku päivä nämä saattaa joku kaavata nämä meidän muutkin laitteet tässä verkossa. Tai todennäköisempi on kyllä se, että sitä jääkaappia tai muuta vastaavaa käytetään tämmöisessä niin kuin palveluestohyökkäyksessä jotakin muuta organisaatiota vastaan. Tämä on se yleisin käyttötapa, missä niitä on. Monissa kotireittimissä, vireittimissä on valmiina vierasverkko. Voidaan nimellä guest network tai vierasverkko, millekin
siellä se on kanssa se veli. Tai sitten siellä on useampia verkkoja voidaan luoda sinne, millä saadaan siirrettyä ne todistaan. Joo, me en ihan hirmu spesifisti lähtenyt tästä asiasta ihan tarkoituksella viemään, koska on, ihmisillä on myös tosi vanhoja reitittimiä kotona, että niissä ei kyllä välttämättä ole semmoisia olemassakaan, mutta jos semmoisia löytyy, niin sitä kautta sen riskin saa kyllä huomattavasti paljon pienemmäksi. Ainahan tietysti voi eihän ne nyt loppujen lopuksi alle 100 laitteita, niin se on kuitenkin aika pieni hinta siitä, että sitä omaa tietoturvaa pystyy parantamaan. Ja varmasti ne paikalliset myyjät, jotka niitä laitteita myy, niin myöskin kertoo niiden käytöstä, että onko niissä tämmöistä vierasverkko-ominaisuutta olemassa. Mutta se on varmasti se, niin kun, jos niitä on pakko käyttää, sanotaan näin. Selvä. Nyt rupeaa aika ja kysymyksetkin vähenemään, mutta ne ei suinkaan rupea loppumaan. Tässä semmoinen tuli tuossa esikeskustelussa, että liittyykö tähän sun toimialaan, mutta tietoturvaan kuitenkin, niin miten nämä lähimaksuvälineet on ihan normaat muovikortit, mutta sitten on kännykät ja kellot ja muut, millä voi tehdä lähimaksuja, niin onko näissä havaittu semmoisia ei-toivottuja ilmiöitä tai laskutuksia, vai onko se kohtuun turvallinen, kun ei levittele? Ei ole havaittu probleemia. No sanotaan, että ei oikein mitään sellaista, mistä voisin niin kuin julkisesti ehkä keskustella, mutta sanotaan, että kyllä ne suhteellisen turvallisia on. Ja niihin on kyllä olemassa haavoittuvuuksia, niihinkin tai semmoisia hyökkäyspintoja, mitä pystyy hyväksi käyttämään, mutta niiden hyödyntäminen kuitenkin vaatii niin kuin tosi, jos mietitään sitä niin kuin lähimaksuvälinettä yleensä, mikä on tällä hetkellä todennäköisesti joku pankkikortti tai muu vastaava. Niin se suosittelen käyttämään semmoista korttikoteloa tai muuta vastaavaa, mikä on suojattu, että sitä ei pysty etänä lukemaan. Se etänä lukeminenkin vaatii kuitenkin siis, että tämmöisen laitteen kanssa tullaan suurin piirtein niin kuin siinä taskun luona käymään. Että ne ei hyvin kaukaa toimi, ainakaan toistaiseksi. On kyllä tietysti tekemässä semmoista demoa tuossa, missä pyrin lukemaan sen yli 100 metrin päästä, mutta ei mennä siihen vielä. Sen takia on vähän tässä, että niin kuin, mitä tästä nyt voi oikein keskustella. Mutta suhteellisen luottavaisin mielin kuitenkin vielä käyttäisin noita. Ja ne on kuitenkin tällä hetkellä parasta, mitä siellä on. Ja niissä kuitenkin monesti on kaikki tämmöiset, että niin kuin miten paljon sillä pystyy maksamaan ja tämmöisiä limittejä. Ja sitten viime kädessä, jos sitä hyväksi käytetään niin kuin ilman, että sä oot itse sitä niin kuin edesauttanut sitä rikoksen tapahtumista, eli sulla on vaikka niin kuin semmoinen lompakko, mikä estää se etälukemisen ja muuta vastaavaa, niin silloin myöskin, niin kuin jos sitä joku hyväksi käyttää, niin se on myöskin sitten sen maksupalvelun välittäjän kautta pankin sitten ongelma. Eli se rahan kyllä hyvin todennäköisesti sieltä kautta saa takaisin, toivottavasti ainakin. Selvä. Toivottavasti siellä on yleisölle, mutta tämä on viimeinen kysymys on vielä jäljellä. Vielä, mahtavaa. No niin, moikka. Sellainen kysymys, että mitä jos huomaa sitten, että vaikka tuolla Facebookissa tai Instagramissa tai jossakin sosiaalisen median kanavassa on niin, että joku toinen lähettelee niin kuin viestejä sun Messengerin kautta, niin kuin nyt on käynyt, että, tai siis se, että se tili on niin kuin kaapattu. Tai joku otettu käyttöön. Mitä niin kuin voi tehdä? Tai sitten ehkä vielä, en mä tiedä, tuleeko liian pitkä vastaus, mutta siis, että jos jotenkin huomaa, että henkilöllisyys on niin kuin varastettu. Joo, toki tuossa tapauksessa se on Suomessa, niin se on aina rikos, joten ensimmäinen rikosilmoitus tekemään siitä asiasta. Ja sitten niin kuin näillä monella sosiaalisen median palveluilla, niillä on kyllä sitten oma ihan semmoinen niin kuin raportointityökalu siihen, että hei, nyt tämä tili on kaapattu. Nyt niitä oli muun muassa, olikohan nyt vuosi vai puolitoista, mutta sanotaan, että tässä parin vuoden sisällä niitä oli ihan tosi paljon Suomessa tapahtui niitä. Että siellä oli, että hei, osallistutaan arvontaa, että laita mulle puhelinnumero. Saat kohta sitten semmoisen numero, tai sieltä tulee semmoinen numerosarja, niin lähetä se mulle, mikä sitten aiheuttikin sen, että se olikin tämmöinen niin kuin, tilinkaappaus. Kun se numerosarja annoit sieltä, niin se tilinkäyttöoikeus siirtyi sille hyökkäjälle. Tämmöisiä niin kuin, tapahtui tosi paljon minunkin tuttavapiirissä, niitä oli varsinkin vanhemmilla ihmisillä, niin useita kappaleita, ja niitä jouduttiin setvimään sitä aika paljon, ja se niiden raportointityökaluhan oli aivan onneton. Mutta kyllä ne pikkuhiljaa sitten nyt taitaa
yhdellä taitaa vielä olla, että hän joutuu käyttämään edelleen niin kuin tämmöistä. Hän olisi tehnyt kokonaan uuden tilin sitten sitä varten ja ilmoitti vaan sieltä kautta kaikille tuttaville, että hei, nyt on minun tili kaapattu ja näin päin pois. Mutta se, että niin kuin se rikosilmoituksen tekeminen on varmaan se yksi. Saahanko niitä ikinä kiinni? Ei todennäköisesti, mutta se helpottaa monia muita asioita. Varsinkin jos siinä tulee jotakin taloudellisia niin kuin menetyksiä tai muita vastaavia, niin se rikosilmoituksen tekeminen on tosi tärkeä siinä asiassa. Koska sitä kysytään ensimmäisenä vakuutusyhtiössä ja kaikissa muissa, että oletko tehnyt tästä asiasta rikosilmoituksen. Jos et ole tehnyt, niin sitten on vaan, että no, kivaa sulle, kivaa päivää, mukavaa päivän jatkoa ja näin päin pois. Sen takia niin kuin, tämä on niin kuin se marssijärjestys, mitä kannattaa tehdä. Erilaisia viranomaisia sitten, mitä voi tämmöistä asioista tietysti aina sitten vihjata, niin kyberturvallisuuskeskus Traficomin alla on ottaa erilaisia ilmoituksia vastaan. Semmoisia voi aina kertoa, että hei, nyt oli tämmöinen tyyppi ja tämmöinen lähestyminen, se käytti tätä tiliä hyväkseen ja näin päin pois. Ja mutta ne on todella ikäviä sattuessaan ja niin kun se toimintatapa tavallaan on sitten niin, niin häijy, että esitetään tavallaan jotakin tuttavaa, että se tulee yleensä sieltä sinun ystävä tai kaveripiiristä se viesti, että hei, nyt mulla on tämmöinen tosi hyvä diili tässä menossa, että nyt osallistutaan tämmöiseen arvontaan tai tehdään tuommoista tai mitä ikinä. Ja että siinä niin kun luodaan se luottamus niin kun jonkun jo sinun tunteman ihmisen kautta. Sen takia niin kuin se AI:n tekemä kuva siitä ilmatorjunta tai mikä ikinä torvi olikaan siinä niin että ollaan tarkkana, niin että kuulostellaan ja jos yhtään kuulostaa, että se henkilö, joka sinua kontaktoi, niin se, vaikka sen viestintätapa on muuttunut. Eli että se aikaisemmin puhuu ihan selvää kirjakieltä tai suottaa savua huostaa ja nyt se yhtäkkiä puhuukin kirjakieltä, niin on ihan selvä semmoinen hälytysmerkki. Me ollaan tosi hyviä tunnistamaan mittaan näitä hälytysmerkkejä, että hei, nyt tässä on jotakin vipaa, niin kuunnellaan sitä itseemme, että hei, tässä on nyt joku asia, mikä ei ihan selvästikään pidä paikkaansa tai joku on pielessä, niin luotetaan siihen intuitoon ja mennään niin kuin sen mukana ja sitten pyritään varmistamaan, soitetaan vaikka sille kaverille, että hei, laitoit mulle Facebookissa just viestiä, että onko tämä totta? Selvä, kiitoksia. Eli rikosilmoitus ja sen jälkeen ryhdytään sen palveluun, että vaikuttaisi olleen murrettu tai räkätty, niin sinne. Sen palveluprotokollaan pitkin. Kyllä. Kiitoksia Jarkko Laine oikein paljon tästä valaisevasta ja erittäin mielenkiintoisesta esityksestä. Kiitos yleisö, kiitos, että olit paikalla ja kiitos hyvistä kysymyksistä. Oikein hyvää loppuvuotta ja joulun odotusta kaikille. Kiitos, Seiri.